aloitetaan tämä viikko tekemällä liikkeitä käsivarsille, sormille, ranteille, kyynärvarsille, ylävartalolle. Ja aloitellaan jousi ammuntaliikkeellä. Eli tuo vasen käsi suoraan eteenpäin, tuo oikea kämmen toisen kämmenen päälle ja lähde sisään hengityksellä avaamaan rintakehää ja tuo lapa puristuksiin taakse. Ja ulos hengityksellä vapautus. Muutamia kertoja molemmin puolin. Nauti venytyksestä. Voit antaa hengityksen kulkea ihan äänekkäästi. Nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Ja sama toiselle puolelle. Tuo sitten sormet ylöspäin ja lähde puristamaan nyrkkiin. 10 kertaa on aina hyvä. Tässä videolla teen muutamia kertoja. Kotona voit jatkaa niin pitkään kuin haluat. Ja sormet alaspäin, kämmenet nyrkkiin. Tehdään saman tien venytykset. Tuo sormet ylöspäin ja ota toisella kädellä kiinni sormista ja vedä niitä kevyesti itseäsi päin. Ja kokeile sitten miltä tuntuu, kun siirrät venytyksen niin, että otatkin kämmenestä ja venytät kämmentä taaksepäin. Ja sama sormet alaspäin. Venytys sormista. Ja painallus kämmenestä. Sama toiselle puolelle. Sormet ylöspäin, venytys sormista. Painallus kämmenestä. Sormet alaspäin, venytys sormista. Painallus kämmenestä. Jos sulla on pöytätaso lähellä tai tuoli, tee sitten sillä lailla venytys, että tuot sormet ulospäin ja siirrä paino ranteiden päälle. Ihan voi tulla tällainen niin kuin punnerusasentoon. Tai jos tuntuu, että tämä ei tunnu missään, käännä sormet itseesi päin, ranteet ulospäin. Ja tuo paino tästä ranteiden päälle. Ja tähän loppuun voit ottaa ihan vaan hellävaraiset ravistelut ja pyörittelyt ranteille. Ja jatkaa sitä, mitä olit ikinä tekemässä. Kiitos jumpasta.